Unohdamme sen, että hyvinvointivaltio ei ole mikään perusoikeus tai ihmisoikeus. Hyvinvointivaltio on historian ja maantieteenkin ainutlaatuinen poikkeusilmiö, jota juuri missään muissa olosuhteissa ei ole toteutettu kuin Pohjoismaissa muutaman 10 vuoden aikana. Ainutkertainen onnenpotku, joka päättyy varmaankin pian valitettavasti, kun yhteiskuntaparan selkä katkeaa mahdottoman taakan painosta. Mä en hekumoi suinkaan sillä ajatuksella, mutta totean karun totuuden, jota hyvin harva haluaa kuulla ja kuunnella. Ennustan, että 2030-luvulla syrjäytynyt nuori taasen selättää ihan itse omat ongelmansa taikka itkee ja selättää. Kun kerran olen Teemu Keskiaika, palaan aikakausien vertailuun, jota nykyaikalaiset vastustavat henkeen ja vereen. Mielenterveydestä vähän laajentaen kurjuuden ja köyhyyden määrittely vaatisi samalla tavalla suhteellisuuden tajua ja mittatikkuja. Minkään ikäisten köyhyys ei vähene, jos ei lisäännykään köyhyyden ja kurjuuden suhteellisuuden vuoksi. Köyhät teillä on aina keskuudessanne, sanoi Jeesus Kristus, ja sitä ilosanomaa tai surusanomaa ei kumoa mikään taloustieteen tutkimus.